Päivää. Pitkästä aikaa maski päällä. Kun kävi naispuolinen vierailija. Soitti kyllä toki ensin. Minä sanoin, että sopii tulla, mutta varustus pitää laittaa päälle. Joo. Ja niin hän oli laittanut. Mutta ei hän tällä kovin kauan viihtynyt sitten kuitenkaan. Oho. Joo. Kyllä. 195 maskia on vielä jäljellä. Joo. Ja kyllä. Ja sitten tilataan lisää. Joo, täytyypäs ruiskauttaa vielä näitä nesteitä. Kun me käteltiin ja halailtiin, niin täytyy naamakin pestä molempien. Joo. Kyllä, joo. Joo, ja sitten tässä tunti sitten kävi roskien viejä ja vei roskapussi. Joo. Kyllä. Semmosta, että ei tässä ole mitään ihmeempiä tapahtunutkaan. 12 astetta on celsiuksia tuon 0 yläpuolella. Ja sitten tuota. 6:10 alkaa lauantai toivotut ja televisiossa ei ole kerta kaikkiaan mitään. Et siis ei kerta kaikkiaan. Joo. Voisi kuvitella, että 60-luvulla, kun niitä piirrettyjä elokuvia, Kipparikalle ja Salamasanteri ja Topikatti jenginen ja ketä niitä oli, niin ne olisi upeita kahtoa. Mua inhoittaa nuo tosi TV:t, jumalauta. Ja mistä ne haalii semmoiset idiotit sinne, esimerkiksi se sohvaperunat. Oikein teeskentelijöitä siellä, niin voi. Oi. Kyllä. Joo. Mitäs minä syön iltapalaa? No, kevyt viiliä, yksi ainakin purkki ja karjalaisten piirakkata ja kahtoa, onko sitä kiisseliä vielä tulla kulhossa. Ja joo. Kyllä, ja sitten pitäisiköhän pistää visipliinia tai pekorionia viilin sekaan. Joo. Kyllä viime yönä, sanonko minä mitä? Ei jumalauta, kun ei mennyt uni tullut. Ei, vaikka kourallisen
otin unilääkettäkin. Niin ei perkele tullut unta. Mikähän paholainen se oikein ajoi minua takaa. Joo. Ei tässä nytkään oikein vielä väsytä. Piti ruveta pötkölleen sohvalle, mutta tuota, se jäi pitämiseksi, kun on sitä muuta ohjelmaa. Ja sitten laittelin tuon salin puolella olevan koneen selaimen uuteen uskoon ja joo. Mutta eihän tässä tämän kummempata. Kyllä. Se on joo. Se on niinku pyhän aatto. Nyt. Joo. Kyllä. Täytyy huomenna sitten tuumata, jos luoja suo, niin kuvata tuo parkkipaikan vaahteratusta. Siitä tulee niinku varsinainen alaston totuus sitten. Joo. Kyllä. Pääskyset ja lokitkin lähtivät ihan niin kuin varkain. Eivät paljon morjestellut, kun lähtivät. Joo, kyllä ne on. No, ei ne niin varkain tule sitten, kun ne on keväällä, kun ne tulee, niin ne tulee aika reilusti sitten. Joo. Joo, mutta näihin tunnelmiin ja näkymiin, joo. Palataan taas, jos on jotain asioita. Morjesta vaan. Hyvää viikonloppua. Joo. Pistetään poikki.